sinne johtaa? No tomulaan. Tumpa! Ystäviä sassa vain. Hauskaa aina vain. Kun saavut tomulaan. Teitä nyt sua odottaa. Ne sinut yllättää. Tän muka tomulaan. Richard Scarin touhukas maailma. Touhulan poistohotelli. Minusta täällä matkatoimistossa on tosi kivaa. Niin, minustakin. On kiva seurata, kun isä auttaa ihmisiä suunnittelemaan matkojaan. Ja tässä ovat lippunne, Frans. Pojat, vastaisitteko puheluihin, kun palvelen neiti Pekonia? Ota! Kiitos, Mata. Touhulan matkatoimisto, Hessu puhelimessa. Kyllä, oikein. Mahtavaa. Kerron hänelle. Kiitos soitosta. Kuulemiin. Hyvää matkaa ja terveisiä perheelle. Kiitoksia, Jussi. Isä, uuden Grand Hotellin johtaja soitti ja toivotti meidät tervetulleeksi arvioimaan hotellin. Mitä arvioimaan? Testaamaan sen ja toteamaan, että sitä voi suositella asiakkaille. Voimmeko mennä? Varmasti. Minä haluan nähdä, kuinka hieno se Grand Hotelli oikein onkaan. Tervetuloa Touhulan Grand Hotelliin. Minä olen Sofia, portieri. Kiitos. Wow! Grand Hotelli on todella upea. Huolehdin niistä, herra. Hienoa. Ripeä palvelu. Teidän jälkeenne. Tätä tietä, olkaa hyvä. En ole ennen mennyt pyöräovesta. Wow! Au, nilkka varmaan nyrjähti. Voi ei, herra kissa, olen pahoillani. Sinun Sofia pitää olla varovaisempi vieraiden kanssa. Hän on uusi työssään. Ei se ollut Sofian syy. Minä vain kaaduin. No jatkaa minuun. Kiitos, Mato. Sofia, ole hyvä ja vie vieraamme hienompaan sviittimme. Tämä on hienoin sviittimme. Makee vai? Toivon vaan, että omenatkin on. En tiedä, miten katsastan hotellin, jos en pysty kävelemään. Voisimmeko me testata hotellin, isä? Hyvä idea! Minä testaan tätä sänkyä. Minusta se on hyvä idea, kulta. Annahan lapsille se arvostelukaavake. Selvä. Tässä on kaavake, Hessu. Testaa kaikki kohdat. Au! Ja kun lapset työskentelevät, me nautimme tästä ihanasta huoneesta. Ja hoidamme nilkkaasi. Voisimmeko me nyt aloittaa? Juu, aloitetaan työt. Salli, mitäs pidät pedistä? Kimmoisa. Kimmoisa ei ole listassa. Mutta erinomainen on. Juuri niin. Nämä vuoteet ovat erinomaiset. Hei, heitä se pallo tänne! Sofia, aloitetaan kuima-altaasta. Anna uimaan! Ehkä jätämme sen viimeiseksi, jos menemme sinne heti, ette halua nähdä kaikkea muuta. Tämä pesula on hotellin kiireisin paikka. Voi Marke, minä autan! Sofia, mitä tämä merkitsee? Minä... Puhumme tästä asiasta myöhemmin. Johtaja taitaa ajatella, että en tee oikein hyvää työtä. Mutta Sofia, sinähän teet mahtavaa työtä. Älä viitsi, Mato. Kilpaa ylimpään kerrokseen. Paikoillanne. Valmiit. Nyhneet. Me voitetaan varmasti. Sofia, miksi et huolehdi vieraistamme kissaperheestä? Mutta minä... Hei, voi
voitettiin! Odotetaan Sofiaa täällä, niin voidaan jatkaa kierrosta. Mutta neiti Leijona, minä voin selittää kaiken. Olen liian kiireinen puhuakseni siitä. Ole hyvä ja tule toimistoni päivän lopuksi. Wow! Sofia taitaa saada ylennyksen. Katsokaa, mikä mahtava näkymä! Mato! Annetaan leikkihuoneelle täydet pisteet. Hyvä, sillä en taida saada yhtään pistettä pingpongissa. Upsista! Pelaaminen työaikana on kielletty. Menkää toimistooni. Meidän pitää keskustella. Heti! Hei, neiti Leijona! Sofia esittelee meille paikkoja! Me testaamme tätä hotellia isämme matkatoimistolle. Katsokaa! Kaikki erinomaista! Voi minua! Minä olen tehnyt erehdyksen, Sofia. Pyydän anteeksi. Ei se mitään, neiti Leijona! Tämä on todella hienoa! Tämä näyttää herkulliselta. Miltäs nilkka tuntuu tänään, herra kissa? Se on parempi, kiitos. Päivää, olen Tuomas Kärsä, Touhulan Grand Hotelin omistaja. Toivottavasti viihdyit, herra kissa. Oikein hyvin, mutta lapset taisivat nauttia enemmän. Katsokaa, erinomainen raportti. Ja ihmiset täällä ovat tosi ystävällisiä. Erityisesti Sofia. Niin olen kuullut. Koska olet tehnyt niin erinomaista työtä, ylennämme sinut apulaisjohtajaksi. Kiitos. Se on mahtavaa! Mahtavaa! Kuvittele! Kiitos, herra Tiktak, että saimme vierailla kaupassamme. Tiedättekö, mihin kelloja tarvitaan? Kellosta näkee oikean kellonajan! Aamusella aikaisin vielä väsyttää. Herätyskello pirisee ja meidät herättää. Tuo ääni on kamala, se käskystä on noustava. Teemme aamutoimet, syömmekin. Kello kertoo, että nyt on aika lähteä. Koulustahan emme koskaan myöhästy. Ja siellä koulussa on oppitunnilla taas kello opettajan apuna. Ja kun taas ilta saa, kaikki kotiin vaeltaa. Siellä ruokapöytä meitä odottaa. Kun vielä teemme läksytkin, on aika leikin laulunkin. Kello kertoo, koska nukutaan. Niin Hessu, paljonko kello on? Juu, neiti Hunaja, on lounasaika!